Sì, non posso dire. Oi, tässä pitkän tuoli yö. Tuskaa. Oi, tuollaista. Kirjasi kaikki. Tämmöstä hilkkiä 360 kuvaa, niin sen jälkeen mitä? Sitten sä otat kuva. Niin. No siellä on juurekkoa paljonkin. Vasemmalla tossa käppyrää. Tässä se on juuri puus. Mennään.
17. Sitten. Maria evästyksellä. Toisin kerran. Meillä on. Joo. Johonkin. Ei saa jalkaan ylös. Ja maisema on ihan edelleen. Ei siinä mitään. Kalastuslain mukaan. No joo, on kyllä kielletty. Kuvaa se penkkipöytä, jotka on ollut tässä. Mutta se on joku rahannut sen tonne, koska ei ole pitänyt, että se on tässä.